vittu sä oot? Siis kuka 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 vittu sä olet? En mä tunne sua kaveri, lähe vittu ja nopee. Mä se sul mikä veli ole. Ollaan nähty esikin nää sama ku otais sote. Mut miks sä esität mun broidi? Lebi polttaa parempaa puhutaan ku loiri. Kaikki mun broidit on koiri. Kaikki mun broidit on mestareis, sun broidit poikii. Ja ensinnäkin mikä vittu? Tää äijänaama näyttää siltä et seille tippu. Onks sun näyttää artistili kuka sä olet? Mitä sä teet tällä vittu? Siis kuka vittu sä oot?